No niin, tervetuloa FC Haka pressitilaisuuteen. FC Haka ja KuPSin ottelu on päättynyt 2-2 tulokseen ja meillä on haastattelussa FC Hakan päävalmentaja Teemu Tainio ja KuPSin Jani Honkavaara. Jos aloitetaan Jani susta, niin mitä ajatuksia ottelusta? No, totta kai tosi pettynyt tulokseen ja sitten myös ennen kaikkea siihen meidän ekan puheen ja esitykseen, että oltiin heikkoja. Vastustajassa ei sinänsä ollut mitään yllättävää, mutta että oltiin vaisuja, mutta silti päästettiin niinku kaksi sellaista maalia, joita ei sitten nyt tulla, että se teki tästä pelistä meille aika vaikea ja päästiin peliin mukaan sillä pilkulla ja sitten vähän aikaa pelattiin 4-2 toisella jaksolla, niin se toi ehkä hyökkäykseen vähän vaarallisuutta, mutta ei ole puolustussuuntaan hirveän tasapainoisia, mutta se oli tietysti semmoinen systeemi, mitä ei ole aikaisemmin kokeiltuna. Mutta sen jälkeen mun mielestä peli tuli kohtuullisen hyvin balanssiin ja päästiin etenemään paremmin, hakapuolisesti urheasti omaa maalia, iski aika vaarallisesti vastaan ja varmasti siinä mielessä ihan oikeutettu tulos. Ja Teemu, sama juttu. Niin, harvoin puolella ketuttaa noin paljon, että oot johossa ja otti vaan päähän, että niin kuin Honsu sanoi tuossa, niin me päästettiin kyllä KuPS mukaan peliin, että aika kevyt pilkku, tarkoitan meidän kannalta, että kaveri on menossa poispäin maalista, niin annetaan tuomarille chanssi rikki. Pyhentää, niin se on huonosti pelattu ja totta kai toisen puolen alku, niin ei voi staattisessa keskitystilanteessa päästä meidän vitosen boksista yksin laittaa palloa maaliin, että KuPS on kuitenkin sen verran hyvä joukko, että ei tämmöisiä lahjoja voi niille antaa. Eka puoli aika oli ihan tyytyväinen, se oli ihan muuten ihan hyvässä balanssissa, että tehtiin kaksi hyvää maalia ja totta kai tiettiin sitten lopussa tuossa. KuPS hakee vimmatusti voittoosumaa ja meille avautui semmoisia tilanteenvaihtoja, mitkä me hoidettiin kyllä tänään tosi heikosti, että niissä ei ollut oikein ajatusta, että niistä olisi voinut kyllä paremmin suoriutua, mutta Krarin johtaja vastassa meidän paukut riitti tänään pisteeseen, niin otetaan se ja mennään eteen. Ja Janille kaksi kovaviraista joukkuetta oli tänään kohtaisi toisensa, niin minkälainen ottelu tämä oli verrattaessa nyt KuPSin aiempiin, minkälainen vastustaja Haka oli? No oli Haka hyvin tukki meidän etenemisen ekalla jaksolla, että kun me nyt odotettiin, että jotain sen kaltaista siellä tulee, mutta totta kai itsellä aina huomio kiinnittyy enemmän sitten omaan joukkueeseen. Mutta olihan se toinen puoli aika vauhdikas, mentiin aika lailla päästä päähän ja oli niin kuin paljon tapahtumia mutta olisin toki toivonut, että me oltaisiin oltu vähän tasapainoisempia tänään, ei ehkä ihan parhaimpaan pystytty, mutta se on myös niin kuin Hakan ansiota siinä, että ja noi maalit aina vähän muuttaa peliä, tulee vähän kiireen tuntua siihen meidän omaankin pelaamiseen, eikä se ole niin maltillista, mutta pitää olla tyytyväinen, että 2-0 oltiin takana ja sitten noustiin kuitenkin ja otettiin se piste mukaan, niin se vähän lämmittää. Ja Hakalle tietysti nyt kova vire päällä ja tullut tärkeitä voittojakin ja pinnoja, niin voiko tähän tulokseen olla nyt tyytyväinen sarjakärkeä vastaan? No niin, kun sanoin, että tänään se riitti pisteeseen, totta kai kun sä johat 2-0 peliä, niin aina semmoinen pieni pettymys on, että heitit pelin tai et voita sitä peliä, mutta iloisia uutisia, että Laine ja Leskano palas loukkaantumisesta ja saadaan toivottavasti tuleviin peliin sitten meidän parasta kokoonpanoa kokeilla keikaa kertaa tällä kaudella. Se varmaan auttaa. Tosin nyt 5 peliä ilman tappioita, niin kaikki pisteet taistellaan putoamista vastaan, niin on tärkeitä. Ja pisteet tänään ja eteenpäin sen homman lomassa. Yes. Tuleeko lehdistöllä mitään kysymyksiä? Mikäli ei, niin vapautetaan. Aina yhtä puhelinta. Kiitos. Kiitos.